Nyt se on juomista kaikessa rauhassa. Joo. Hermorakenne kunnossa. Niin, turvia. Mikä sitä on ilmeisesti tämmönen? Kukas sillä nyt on koulutuksessa? Pieni tyttö. Tää yrittää hännästä itse. Nyt mentiin veskuppiin kaikki. Sen takia siellä on kauheasti vesikuppi olla. Niin. Ei tarvi niin kauan. Vaahtoa sitten. Niin. Hurjan näköistä, kun on kokonaan suussa tuo. Voi ihme, on teillä hyvä emo. On teillä hyvä emo. Voi Villa sukka tähän minä otan. Aha. Mutta jos on tyytyväinen, ei tule riittävän tiukkaa vastinetta, niin vielä koulutus kesken. Ikäpuolelta ei siltä puolelta toinen mitään etsiä. Joo, nyt tämä on nyt eritys. Nyt rupeaa jo paranemaan. Kohta on Lotta tyytyväinen. Noin, hyvä. Hyvä. Kohta on tikkipaikka ansa. Noin. Hyvä. Noin. Nyt se on, kato, vielä pikkasen. Voi hitsilä. Vesikuppi. Janottamaan. Joo. Mutta Lotta oli nyt tyytyväinen, kun se sai.